sua, että... Me tässä pohditaan taksikuskin kanssa näistä, näitä asioita, että pitäisikö auton kulkea vittu yli 200. Mitä mieltä sä oot ammattiautoilijana siitä, että pitäisikö auton kulkea yli 200 kilometriä tunnissa sellaiselle henkilölle, mikä tota, saa juuri kortin? Ei missään nimessä, ei missään nimessä. Kyllä meillä on tuota, meillä on nämä nopeusrajoitukset, mitkä on. Nämähän on ihan riittäviä, mutta niin surkuhupasaa kuin se onkin, että monasti lehdestä luet uutisointia, että tuota, nopeudet on valtavia, ylitetään kuitenkin tuota, mitkä meillä on nämä rajoitukset. Se on esimerkiksi sanotaan moottoritiellä on 120, niin täällähän ajaa tietysti varttuneemmatkin kuljettajat, että se pitää mennä 140. Joo. Kun seuraa. Sitten jos meillä... Mutta eihän se suoralla teille vittu nyt ole mikään mun mielestä ongelma sinänsä. Ei siinä mielessä. Mutta että no, jos ajattelee noita rajoituksia, että aina siihen pannaan niinku lisää ja lisää siellä autossa. Mutta se, että tuolta näillä niin kuin sanoit, nämä tuota, alkavat kuljettajat ja kortin saaneet, niin ei missään nimessä pitäisi olla näitä mahdottomia ohjuksia, niin sanottuja nämä autot, että niistä on, nehän on tosiaan... Mikä kone tässä muutama? Tässä on 220. Onko tämä bensa vai diiseli? Diiseli, että... Tälläkin saa kortin helposti pois. No kyllä, varmasti liputtaavat sivuun. Siinä on muuten kamera, jos et tiennyt tätä kohtaa. Joo, täällä on vielä tämä satanen voimassa. Niin. Voimassa. Mutta talvirajoitus kun alkaa, niin tässä on 80 pyydys tämä. Niin on niin. Mutta tuota, kyllä meillä ajetaan tuota, niin kuin nyt oliks viikko sitten lehdessä, tuota, kun oli Etelä-Suomessa ihan tässä nyt kuitenkin, että näitä nuoria kuljettajia, että kun ne ajoi jossain täällä moottoritiellä, kun ne meni, oliko 144, oli molemmissa mittareissa autossa, ja ajoivat rinnakkain ja tietysti tarinoivat keskenään. Se on aika hurjaa. Eihän se vauhtitapa, vaan sen vitun pysähtyminen, mutta niin, se, että jos ei osaa hallita autoa. Niin. Mä tiedän tasan tarkkaan se, että kun sä oot leivannut tätä perkeleen autoa, niin. Tosin nyt sulla on uusi auto tässä perseen alla, niin. Mutta niin. Sulla on, mitä sä sanot, 3 miljoonaa kilsaa? No kyllähän siitä tulee, kun laskee, niin paljon tulee kilometriä, ei ole tullut koskaan tuota, mutta varmasti paljon. Niin tiedän sen, että niin. Jos sä vaikka vetäisit tällä autolla 160, niin olettaisin, että tiedät, missä mennään. No juu, mutta että tuota... Ja täysin turvallisesti, tosin lainsäädännön vastaisesti tietenkin, mutta... Nimenomaan lakia siinä silloin rikotaan, että meillähän on rajoitukset toisaalta 20 kesäaikana kovin, mutta tuota, kyllähän jolla... Mutta sekin vielä mä ajattelisin tänä päivänä, että tuota, jotenkin ennen kuin nuori sai kortin, se oli kuuliaisempi liikenteessä ja rauhallisempi. Pitäisikö se 80 lätkä saada takaisin? No, jos jotain... Mun mielestä se, niin kuin, vittu se... mä oon sitä aikaa, kun mulla oli kortti, tuli, niin 80 lätkä oli tuolla takalla. Niin mun mielestä se niin kuin motivoi tiettyjä ihmisiä ohittamaan se enemmän ja enemmän. Niin. Se, kyllä se näin. Kyllä että se, tota, siinä suoraan, mielessä... Suoraan, mennään suoraan vaan. Niin, tota, niin, sitä ahaa, siellä tulee...